Pille Rydman, sinä olet nyt tuore perussuomalainen, niin ihan ydinkysymys kuuluu, mitä kuuluu nyt? No kyllähän tämä tuntuu hyvältä, että kaiken sen koetun jälkeen, mitä tässä on ollut, niin tämähän on vähän kuin tämmöinen poliittinen jälleensyntymä ja se lämpö ja ystävällisyys, millä minut on otettu vastaan, niin kyllä se tuntuu erityisesti kaiken koetun jälkeen niin oikein hyvältä. Ylipäätäänkin silloin, kun lähdin politiikkaan mukaan, niin mulle aivan keskeinen juttu oli nimenomaisesti se, että haluan tehdä politiikkaa, jossa Suomen etu kansakuntana ja maana on aina ensimmäisenä ja ensisijalla. Ja kyllä tämän päivän poliittisessa maailmassa niin olen joutunut havaitsemaan, että kyse tuntuu olevan perussuomalaisille se itsestäänselvä lähtökohta. Ja kaikille muille puolueille se välttämättä ei aina sitä valitettavasti ole. Ja siksi koen, että tämä on loppujen lopuksi aika luonteva poliittinen viiteryhmä myöskin itselleni toimia. Perussuomalaiset puhuu sinivalkoisesta siirtymästä, niin mitä se tarkoittaa? Meillähän on kovasti puhuttu muiden puolueiden taholta tästä vihreästä siirtymästä, mutta en tiedä, onko se vihreä siirtymä ollut kovinkaan vihreä, jos sen ympäristöhyödyt ovat kyseenalaisia ja sitten sen vaikutukset vieläpä kotimaiselle huoltovarmuudelle ovat merkittävän negatiiviset. Minä olen ymmärtänyt tämän sinivalkoisen siirtymän käsitteenä vähän sellaisena, että huolehditaan siitä, että sillä energiapolitiikallakin, mitä tehdään, niin sillä varmistetaan, että ympäristövaikutukset ovat todellisia, positiivisia ja sitä ei tehdä myöskään kansallisen huoltovarmuuden kustannuksella, vaan että meillä huolehditaan siitä, että kriisiolosuhteissakin suomalaiset pärjää, että meillä on tarvittavaa energiaa, kodit saadaan lämmitettyä ja sähköä töpselistä saadaan. Ja että jostakin se sähkö sinne töpseliinkin ensin tulee. Niinpä. Mitäs perussuomalaiset, kun he sanovat, että pelasta Suomi, mitä se tarkoittaa sinulle? Sen voi lähteä vaikka liikkeelle siitä, että kun meillä on ollut tämmöinen punavihreä hallitus tässä ennen nyt edessä olevia vaaleja, niin huonostipa taitaisi käydä, jos samalla kokoonpanolla vielä toiset 4 vuotta jatkettaisiin. Että onhan tämä velkaralli ollut sellaista hurlumheitä, että kyllä tästä tarvittaisiin sellainen poliittinen koalitio johtamaan seuraavaa hallituskautta, jolloin myöskin huolehdittaisiin siitä, ettei meidän hyvinvointiamme nakerreta, ettei sitä kasata sellaisen velkavuoren päälle, joka on erittäin pettävä sitten, kun vakavammat ajat koittaa ja kun väki vanhenee ja huoltosuhteessa muutenkin haastetta riittää. Perussuomalainen talouspoliittinen ohjelma on juuri julkaistu. Miten sä luonnehtisit sitä perussuomalaisuutta ikään kuin valtionhoitajapuolueena tällä hetkellä? Yhä enemmän mä olen havainnut sen, että perussuomalaiset ottaa talouspolitiikan vakavasti ja nimenomaisesti, että se on myöskin ihan politiikan keskiössä. Että joskus menneinä aikoinahan perussuomalaisia moitittiin populistipuolueeksi, mutta kyllä tästä talouspoliittisestakin ohjelmasta näkyy, että perussuomalaiset on nimenomaisesti puolue, joka kantaa huolta valtiontalouden kestävyydestä, kantaa huolta siitä, että millä tavoin hyvinvointiyhteiskunta sellaisena myöskin säilyy tulevaisuuteen päin. Ja silloin, kun eletään vaikeita aikoja, niin pitää olla poliittista rohkeutta myöskin priorisoida menoja, olla valmiutta myöskin sopeuttamaan taloutta, kun sitä vaaditaan. Ja minun nähdäkseni perussuomalaisilla sitä rohkeutta tuntuu olevan usein jopa enemmän kuin monella sellaisella puolueella, joka tämmöisillä teemoilla on perinteisesti profiloitunut. No minkälainen porukka tämä perussuomalaiset on? Voisitko sä luonnehtia sun ensimmäisiä vaikutelmia? Sanotaanko näin, että monenkirjava. Väkeä tulee hyvin monenlaisista eri taustoista. Ja mä näen, että se on myöskin valtava rikkaus, että perussuomalaiset ei ole puolueena vain yhtä tai vain toista, vaan itse asiassa se on ehkä aatepuolue, joka kerää eri puolilta Suomea erilaisista taustoista tulevia ihmisiä, joita kuitenkin yhdistää tietynlaiset isänmaan ihanteet, joiden puolesta ollaan sitten valmiita laittamaan myöskin itseään likoon.